Pyhä Ristin Johannes. Pimeä yö. Pimeä yö. Selvitys säkeistöistä, jotka kuvaavat, kuinka sielu on vaellettava hengellisellä tiellä päästäkseen rakkaudessa yhtymään Jumalaan niin täydellisesti kuin se on mahdollista tässä elämässä. Lisäksi kuvataan samojen säkeistöjen mukaisesti sellaisen sielun ominaisuuksia, joka on päässyt tällaiseen täydellisyyteen. Esipuhe. Tässä kirjassa esitetään aluksi kaikki ne säkeistöt, jotka tullaan selittämään. Sen jälkeen kukin säkeistö selitetään erikseen. Säkeistö esitetään aina ennen sen selitystä. Sitten edetään selittämällä erikseen kukin säe, joka sekin ensin toistetaan. Kahdessa ensimmäisessä säkeistössä selitetään, mitä vaikutuksia on kummallakin hengellisellä puhdistuksella. Toinen näistä koskee ihmisen aistista ja toinen henkistä puolta. Jäljelle jäävissä kuudessa selitetään niitä erilaisia ihmeteltäviä vaikutuksia, jotka aiheutuvat hengellisestä valaisusta ja yhtymisestä Jumalaan rakkaudessa. Sielun säkeistöt. Yö sieluni täytti syvä, halu rakkauden, kun syttyi sielussa tässä. Oi sinua, sallima hyvä, ulos lähdin pimeässä, kun tyyntä oli jo kaikki talossa tässä. Ja pimeys tihentyvä oli salaista porraspuuta peittämässä. Oi sinua, sallima hyvä, kävin salaa pimeässä, kun tyyntä oli jo kaikki talossa tässä. Ihanassa yössä salaa minä kuljin, eikä minua nähnyt kukaan. Sydän yksinään sai palaa, minä kuljin vain sen mukaan. Ei mitään muuta opasta tarvittukaan. Kun minua johti se tiellä, yö varmempi oli kuin päivä aurinkoinen, ja minua vartioi siellä hän, jonka tuntea voinen. Oli paikassa hän, johon ei näy kukaan toinen. Yö aamuna armaampi, konsa, 2 yhteen johdatettiin ja 1 tuli, kerran Yljän morsionsa. Yö, jossa hän ylkään suli ja muuttui ja Yljän kaltaiseksi tuli. Pää polvella kukkivalla, joka oli vain ylkää varten, rakkaintani. Hän lepäsi helmassani, sai lahjani puiden alla ja seetri viuhkansa löyhyttämään pani. Kun tuuli muurin takaa, hänen hiuksensa hajotti saaden ne hulmuamaan. Hänen kätensä kirkas, vakaa, teki kaulaani haavan ja lamaan sai kaikki aistimet se herpoamaan. Jäin siihen ja pääni vaipui, minä unohdin itseni, käännyin ylkääni omaan. Ja kaikki lakkasi, haipui ja ajatuksettomaan. Jäin lepoon, unhoituin kedon liljain lomaan. Tästä alkaa niiden säkeistöjen selitys, jotka kuvaavat, kuinka ja miten sielu vaeltaa tiellään päästäkseen rakkaudessa yhtymään Jumalaan. Selityksen on kirjoittanut kunnianarvoinen isämme, veli Ristin Johannes, joka kuuluu Karmelin vuoren sangen kunniakkaan neitsyen sääntökuntaan, tunnustautuu alkuperäiseen sääntöön ja on perustanut paljasjalkaisten veljen yhteisön. Ennen kuin paneudumme selittämään näitä säkeistöjä, on hyvä huomata, että niitä lausuessaan sielu on jo päässyt täydellisyyteen eli yhtynyt rakkaudessa Jumalaan. Se on jo vaeltanut ankarien vaivojen ja ahdinkojen halki, harjoittautuen hengellisesti sillä iankaikkisen elämän kaidalla tiellä, josta vapahtajamme puhuu evankeliumissa ja jota tietä sielu taivaallisesti kulkee,
tavallisesti kulkee päästäkseen tähän korkeaan ja autuaaseen yhtymykseen Jumalan kanssa, koska kuten Herra lisäksi sanoo, tämä tie on niin kaita, koska vain harvat sille lähtevät. Sielu pitää suurena onnena ja autuutena, että on saanut vaeltaa sitä mainittuun rakkauden täyttymykseen. Sitä se laulaa tässä ensimmäisessä säkeistössä, nimittäin tätä kaitaa tietä sangen osuvasti pimeäksi yöksi. Kuten edempänä selitetään mainitun säkeistön rivien kohdalla, sielu riemuitsee vaellettuaan tätä kaitaa tietä ja saatuaan sillä omakseen niin paljon siunausta, ja siksi se puhuu seuraavalla tavalla. Ensimmäinen kirja, Aistien yö. Ensimmäinen säkeistö. Kerran pimeänä yönä syttyivät sielussani kaipuut, halut rakkauden. Oi autua sallima hyvä, lähdin ulos huomaamatta, kun taloni oli jo tyyntynyt. Selitys. Tässä ensimmäisessä säkeistössä sielu kertoo, miten ja kuinka se jätti taakseen kiintymyksen omaan itseensä ja kaikkeen ja kuoli tosi kuolettumisessa kaikelle tälle ja omalle itselleen päästäkseen elämään suloista ja ihanaa rakkauden elämää Jumalan kanssa. Se sanoo, että tämä lähteminen omasta itsestään ja kaikesta oli pimeä yö, sillä se tarkoittaa tässä puhdistavaa kontemplaatiota, jota selitetään myöhemmin ja joka aiheuttaa sielussa passiivisesti mainitun kieltäymyksen omasta itsestä ja kaikesta. Sieluni sanoo kyenneensä lähtemään tällä tavalla, koska oli saanut siihen voimaa ja intoa ylkänsä rakastamisesta mainitussa pimeässä kontemplaatiossa. Se ylistää tällöin hyvää onneaan, joka auttoi sitä vaeltamaan halki tämän yön Jumalan luo niin suotuisasti, ettei sitä kyennyt estämään yksikään sen 3 vihollisesta, jotka ovat maailma, perkele ja liha. Nämä ovat aina tämän tien vastustajia. Mainittu puhdistavan kontemplaation yö saattoi sitten nukuksiin ja tainnoksiin kaikki mielen liikutusten ja pyrkimysten väärät halut ja liikahdukset sielun aistisuuden talossa. Niinpä säe kuuluu kerran pimeänä yönä. Ensimmäinen luku. Esitetään ensimmäinen säe ja ryhdytään käsittelemään aloittelijoiden epätäydellisyyksiä. Tämän pimeään yöhön sielut alkavat astua silloin, kun Jumala vetää ne aloittelijoiden tilasta, eli niiden, jotka vasta harjoittavat tai vain mietiskelyä hengellisellä tiellä, ja alkaa asettaa ne edistyvien tilaan, eli niiden, jotka jo harjoittavat kontemplaatiota, jotta ne käytyään tämän vaiheen läpi saapuisivat täydellisten tilaan, mikä on sielun jumalallinen yhtyminen Jumalaan. Voidaksemme paremmin ymmärtää ja selittää, mikä tämä yö on, jonka läpi sielu kulkee ja mistä syystä Jumala asettaa sen siihen, on syytä kosketella aluksi tiettyjä aloittelijoiden ominaisuuksia, sillä vaikka näin tapahtuisi, kuinkakin lyhyesti sitä on varmaan hyötyä myös heille itselleen. Tarkoituksena on, että kun he ymmärtävät nykyisen tilansa heikkouden, he rohkaisisivat mielensä ja haluaisivat Jumalan vievän heidät tähän yöhön, jossa sielu voimistuu ja vahvistuu hyveissä ja tulee valmiiksi Jumalan rakkauden arvaamattoman suurille riemuille. Ja vaikka viivymmekin tässä vähän aikaa, emme pysähdy kauempaa kuin on tarpeen voidaksemme sitten käsitellä mainittua pimeää yötä. Niinpä on hyvä tietää, että kun sielu on päättävästi kääntynyt palvelemaan Jumalaa, tämä ryhtyy tapansa mukaan ravitsemaan sitä hengellisesti ja pitämään siitä huolta.
niin kuin rakastava äiti hennosta lapsestaan. Äiti lämmittää sitä rinnoillaan, ruokkii sitä maukkaalla maidollaan ja sulavalla ja herkullisella ruualla, kantaa sitä sylissään ja hyväilee sitä. Mutta sitä mukaan kun lapsi kasvaa, äiti vähentää huolenpitoaan ja salaten herkän rakkautensa sivelee suloisen rintaansa kitkerällä aaloen mehulla. Hän laskee lapsen sylistään, että se oppisi kävelemään omilla jaloillaan, jättäisi lapsen tavat ja omistautuisi yhä suuremmille ja olennaisimmille asioille. Tällaisen rakastavan äidin kaltainen on Jumalan armo, joka menettelee sielun kanssa samalla tapaa heti, kun on synnyttänyt sen uuteen intoon ja palavuuteen Jumalan palvelemisessa. Hän antaa sielun löytää makeaa ja maukasta hengellistä maitoa kaikista jumalallisista asioista ilman mitään sen omaa vaivan näköä, ja samoin kokea suurta mielihyvää hengellisessä harjoituksissa. Tällöin Jumala, näet, tarjoaa sille herkän rakkautensa rintaa kuin hennolle lapselle. Sen vuoksi sielu löytää ilonsa antautuessaan rukoukseen pitkiksi ajoiksi, viipyen siinä jopa yökaudet. Se löytää mielihyvänsä katumusharjoituksista, tyydytyksensä paastoista ja lohdutuksensa sakramenttien käyttämisestä ja hengellisestä kanssakäymisestä. Mutta vaikka tällaiset hengelliset ihmiset osallistuvatkin näihin sangen voimakkaasti ja kestävästi ja harjoittavat niitä suurella huolella, he hengellisesti puhuen käyttäytyvät niissä usein perin heikosti ja epätäydellisesti. Heidät on näet taivuttanut näihin asioihin ja hengellisiin harjoituksiin se lohdutus ja mielihyvä, jonka he ovat niistä löytäneet, mutta koska he eivät ole vielä saavuttaneet riittävää kuntoa niissä harjoituksissa, joissa käydään kovaa kamppailua hyveistä, heidän hengelliset harjoituksensa jäävät paljossa virheellisiksi ja epätäydellisiksi. Loppujen lopuksi itse kukin toimii nimittäin sen mukaisesti, kuinka täydellinen on hänen saavuttamansa tottumuksen aste. Ja koska näillä henkilöillä ei vielä ole ollut tilaisuutta hankkia mainittuja lujia tottumuksia, he toimivat pakostakin heikosti, kuten heikot lapset. Voidaksemme ymmärtää tämän asian selvemmin ja nähdäksemme, kuinka vajavaisesti nämä hyveiden tien aloittelijat yhtä kaikki vaeltavat niissäkin kohdissa, joissa he suostuisivat helposti ja tuntien mainittua mielihyvää, joista he suoriutuvat helposti ja tuntien mainittua mielihyvää. Tarkastelemme seuraavassa 7 pääpahetta. Kuvaamme tällöin joitakin niistä monista epätäydellisyyksistä, jotka ovat ominaisia heille jokaiselle. Tällöin nähdään selvästi, kuinka paljossa nämä henkilöt käyttäytyvät kuin lapset. Samalla nähdään kuitenkin, kuinka paljon hyvää tuo mukanaan se pimeä yö, jota meidän on kohta käsiteltävä, sillä se siivoaa sielun kaikista näistä epätäydellisyyksistä ja puhdistaa sen.